pitkä, vasen nopea plus, pidä, heti oikein nopea risteys. Sata ylös. Nyppy ja vasen täys. Jatkuu nyppy täys. 5. Oikee täys 70. Portti 3. Vasen eri. 5. Huomio. Pitkä nyppy. Vasen eri plus alas. Kirraa nopee plus nyppy. 3. Lyhyt oikee nopee. Jatkuu oikee K. 3. Nyppy täys 70. Nyppy täys 200. Nyppy ja lyhyt oikee nopee, ahdas portti. Ja nyppy vähän vasemmalle, 10. Vasen K pidä ja lyhyt oikee K. 200. Lyhyt oikee K plus portti, 200 ylös. Nyppy täys 70. Tuplanyppy, 3, oikee vasen sikaani, varo kivetys. 10. Vasen oikee sikaani, 150. Lyhyt vasen täys yli, 3, vasen K plus 3, oikee eri plus 5. Lyhyt oikee eri, 150. Nyppy oikee täys 5, lyhyt vasen täys 5, huomio, nyppy vasen eri plus 2, lyhyt oikee nopee. Jatkuu nyppy täys 70, vasen nopee plus aukee, 10, miinus oikee. 3. Vasen nopee miinus ja oikee nopee. 3. Vasen K 3, lyhyt oikee eri. Ja vasen K plus jatkuu. Nyppy oikee täys 5. Lyhyt vasen täys 3. Lyhyt vasen täys 2. Pidä vasemmalla nyppy 10 vasen nopee ehkä liukas. Ja lyhyt oikee K. 2. Vasen eri. Ja oikee täys 3. Portti 3 vasen K. 5. Nyppy täys 100 alas. Huomio. Lyhyt vasen. 3 liukas jarru ehkä, lyhyt oikee nopee, kivi ulkona. Ja vasen nopee kirraa käännä. 70, huomio, vasen nopee käännä, soraa vähän. Ja oikee K, heti vasen eri yli. 70, pitkä oikee K sido.